Olli, mitä nää teet? Mitä ihmettä? Mitä nää touhuat? Eikö se ollut puhetta, mä hommaan meille se asuntoauto? Tämä. No tämä. Ei voi olla totta. Siis ei voi olla totta. Kyllä me ollaan monesta asiasta silti eri mieltä. Tuommoinen transporteri vanha, hyvä, että renkaat pysyy paikalla. Toivottavasti tois kataasta. Asuntoauto. No niin, täällä taas ollaan jälkiporinoissa ja ylpeitä uuden asuntoauton omistajia. Kuka meillä on siinä nyt meidän luukoista? Tämä on meidän kissa, 12-vuotias kuningas Mosse Kolli. Se on ihan kunkku. Se määrittää. Ja en oo sylisänkökuvassa. Se ei oikein sylikissa. No ei näköjään. Kyllä se joskus sitten, kun silloin nälkä. Joo, jälkiporinoita. Viime kerran Ritvan terapiasta. Aamuthan silloin oli voimakkaasti. Musta on ihana, kun puhuttiin siinä, että siitä, että kun mun pitää saada herätä, ihan ottaa, mutta katsokaa kainallakin. Herätä rauhassa, niin sä tulet joskus sitten niinku viireinkin. Ja oli puhetta siitä, että kun musiikit huutaa, niin se mua häirittää, niinku semmonen jumputi. Niin mä aina sanon vieläkin, voit sä tulla ja olla ihan normaalisti. Mä tuun sillä varovasti. Pikkusen kokkeile aina niinkö. Ja varmaan sä sitten ajattelet heti, että haluaa kunnioittaa sitä. Hommaa rauha. Niin ja sä puhut aamussa kuitenkin edelleen ne kaikki sun asiat, mitä... Se on vieläkin se tunti siinä käytettävä siihen puhumiseen. Kerkiää sanoo. Eikö ole tasapuolista? Toinen kerkiää tunnin puhumaan puhuu, sitten 12 tuntia. Ei vaiskaan. Mutta hei, se kun me puhuttiin tuossa siitä mököttämisestä, että harvoin meillä on niinku, ja mistä tulee, niin eilen mä mökötin. Mulla oli kuule pitkällä. Mistä se tuli? Mä en sulle varmaan muistanut kertoa kaikkea, mitä mä hommaan entä se. Niin sä heräsit päikkäriltä ja sitten se duunaili ja sitten se oli ylikomiat vaatteet päällä. Mä ajottiin iltaa viettää yhdessä, tai vietettiinkin. Ja sitten sitten se meillä on tuo karaoke-laite, niin sitä puheli mikkiin tuossa. Ei puhunut mulle mitään, mulla oli imurointi kesken. Meillä oli, että tulee vieraitakin, mutta ei sitten valitettavasti päässyt. Niin mä niin siivoan näin, niin toinen sitten niin siinä on. Mä ajattelin, että mä laulaan sulle ihanan karaoke-laulun. Joo, sitten harmitti, kun mä kuulin sen, että se on sit niin. Mutta siis mulla vaan tuli se, kun mä en tiennyt sitä, kun mulle pitää sanoa, että no mä puen tässä ja kun nää imuroit ja voin laulaa sulle vaikka kun sä siivot. Mä olisin ollut aivan ihanaa, mutta kun sä hiljaa vaan duunailit. Mut siitäkin opittiin. Tuliko meillä sitten kuitenkin kiva ilta? Tuli. Meillä oli oikein loistava ilta. Laulettiin monta biisiä. Oli kiva. Nautittiin tuosta seurasta. Mutta joo, eikä meillä koskaan ei jää sillä, että sä silloin kerran sanoit tai eihän oo. Ei. Paitsi se banaani. Mutta me ei kerrota sitä teille. Vielä. Siis niin vielä. Se oli oikeesti semmonen ihan läpäällä heitto. Joka tuntee meidät, ne tietää, että se oikeesti on läpäällä. Mutta siitä mä oon maininnut, mutta se on vitsinä ollut. Kerrotaan joskus teille banaanijuttu, mutta ei pystytä vielä. Mutta joo, tosi hyvä on kyllä tuo Ritva-homma ja saa pohtia ja miettiä asioita ja suosittelen kyllä. Niin on, kyllä kannattaa mennä puhumaan. Kyllä me nyt ei mökötetä, me aletaan tekemään jotain muuta. Käydään katsoa vaikka vielä ihailu, että ihanaa sitä matkailuauto. Ei siitä tule oikeesti hieno, me laitetaan sitä videota kun se on valmis. Ei muuta kuin heippa vaan ja ensi kerralla. Heippa.